Mä oon Rapu, ja äitikin on Rapu, ja ravuthan on koti-ihmisiä. Ei se tarkoita pahaa, se tarkoittaa ihan hyvää, se on ehkä vähän sellainen viisasteleva tapa esittää asioita ja näin, mutta no isi on isi. No nuorempana mä haaveilin vähän sellaisesta pitkästä vaaleasta miehestä. Haaveet voi olla vääriä. Pekka on rauhallinen, aikaansaava, ei hermostu kauhean helposti. No mä oon vähän huolissani tästä, että kun talonrakennusprojektin aikana avioliitot joskus kariutuu ja menee mönkään ja plyttyy, niin mä kävin ennustajalla, isä kertoo Pekalle. Se ennustaja sanoi, että joku tumma, aika lyhyt mies kantaa mut kotiin. Ei mulla mitään hätää.